se taas. Mags. Requested recon flyover. Toss a grenade. I'm reloading. Stun grenade. Saatana. Antakaa mun kämpätä rauhassa. Mitä vittua toi B on nyt yhtä kaos? Häh? Toi B on yhtä kaos. Niin on joo. Target this mess. Reloading. Kohti joku tulee mun selkää ihan sata varmasti. Anteeksi, mitä helvettiä? Fifteen killstreak! Oliks glitchi vai ootko ihan liekeissä? Mä olin liekeissä tuolla katolla. Sit niillä vihdoin joku sai snaipattua, mutta...